No niin, no niin, se olisi aamupäivää. Se on vähän yli, kohta 1:05 tasan. Mä tässä otan takin pois päältä, kun tässä tulikin niin saatana lämmin päivä. Täällä aurinko arskavaan möllöttää niin saatanasti täällä. Otin sen nyt, kun mä otan takin tonne. Takin sitten tänne kassiin. Mä voisin tossa varmaan tänään tai sitten illemmasta niin katsoa tämmösen läjäykseen tämmösen. Tuossa on toi John Malkovi ja sit tosta mä en tiedä kuka jatka toi on, mutta ton tunnistaa kyllä niin tällaisen Blu-rayn. Hommasin tällaisen Blu-rayn tossa ja sellaista, niin mä pistän takin tänne kassiin ja lähden kotiopäin. Sitä vois varmaan sitten, en tiedä menisikö pelailee Resine, niin varmaan pelailla tossa, striimata peliä tänään nyt, kun kotiin menee vai jotain muuta kehittää. Katsotaan nyt sitten mitä kehittää. Hetki kun mä saan kassin kiinni tästä nyt ja päästään lähtemään tästä. Ei nyt heti laittaa tää tänne kassiin. Hitsin takki eikä laittaa sitä päälle. Aamulla oli ihan pirun viileä kun tossa lähti liikenteeseen. Menee hetki kun mä saan tämän homman pyöriin tässä. Kestää niin jonkun aikaa. Noin. Kassinit saatana olalle ja menoksi. Sano Anni Lenoksi, kun täällä on ihan saatana lämmin. Nyt on kyllä taas sellainen pyöräilykeli, että ei vois muuta sanoa kuin huhhuh. Nyt on kyllä pyöräilykeli taas kohdallaan. Miks tää kassi nyt pysykkää olalla kunnolla? Huhku on lämmin. Jalatkin on ihan hiässä katossa. Tää homma on nyt vähän tämmöstä. Mut tämmöstä. Kyllä se tästä. Mukavaa maanantain aamupäivää vaan. Kello on 5. Vähän oli, nyt se on jo 6:07 ja mä tästä kotio hipsin tästä menemään. Että on niin kuuma, että kuumattaa koti vähän liian kuumat vaatteet. Ei vitti aamulla mitään sortsia pistää ja pelkkää teepaitaa, kun aamulla on kauheata sumua ja ulkona on niin saatanan kylmä aamulla. Sitten kun päivällä, niin joo, 20 astetta, 25 astetta lämmintä. Just. Morjesta pöytää. Sitten kun sä lähdet vielä liian lämpimästi, niin on semmoset kengät ja sukat jalassa, että hikoilee ihan saatanasti sen tunteeseen, että siellä oikein muhii se hiki tuolla kengässä. Jalat on ihan tulessa. Mutta tässä mennään kovaa vauhtia. Mennään kotiopäin. Kotiopäin, jee. Mutta tämmöstä, mites teillä muilla menee? Onko ollut hyvä päivä tänään vai minkälainen päivä teillä muilla on? Meikäläisen on ihan jees. Ihan jees. Tästä se vaan. Tämmöstä. Mutta eiköhän se tästä. Jipsitän nyt tässä niin paljon kuin jaloista lähtee kotioon ja mietitään sitten mitä tekis sitten. Kahvit mä keitän ainakin heti, se on ihan varma, että mä keitän kunnon sumpit. Ja semmosta. Meni vähän pasmat sekaisin, kun noin jonnet tuossa mopoili, niin meni vähän pasmat sekaisin, kun mä katsoin tätä yhtäkkiä kauheen lähdettä, mitä mikä siinä lähti niin saatavasti. Aha, jonnet mopoilee, niin siinä meni vähän pasmat sekaisin, en huomannut valoja katsoa, sitä mentiin punaisiin päin, suojatien yli mentiin punaisiin. Jonnet mopoili, niin menin pasmat sekaisin, en tajunnut sitä katsoa, mä ajattelin, että mä pääsen tien yli, sitten mä aloin katsoa ja pysähtyy pikkusen, että aha, mikä se ääni oli, keulitaan ja mennään näin saatavasti. Siinä meni vähän pasmat sekaisin. Ei se mitään. Tästä mennään nyt mukavasti sitten. Tässä sitten eteenpäin. Hyvä päivä tästä on tullut ihan 5/5. Joo. Mutta
mäkin pääsen tästä kotioon ja katsellaan taas sitten, mitä tässä tänään olisi homman nimi, että lähdenkö pelailemaan vai tässä sitten. Muuta ollut sitten. Mutta kun hyvät päivän jatkot teille kaikille ja näihin kuviin ja tunteihin. Näihin kuviin ja näihin. Eli näihin kuviin ja tunnelle niin.